Etra on kotimainen teknisen kaupan erikoisliike, joka tarjoaa kunnossapidon ja teollisuuden asiakkailleen kattavan valikoiman teollisuustuotteita ja palveluita. Toimintamme ytimessä ovat asiantunteva henkilökunta ja laaja valikoima laadukkaita tuotteita. Tässä meitä tukee vuodesta 2007 asti käytössä ollut Digi- ja Enterprise-toiminnanohjausjärjestelmä ja siihen liitetyt web- ja mobiiliratkaisut. Osana digitalisaatiomatkaamme toteutimme kokonaisvaltaisen verkkokaupan uudistuksen, joka tuo Etran yli 100 000 verkkonimikkeen valikoiman asiakkaidemme ulottuville. Uudistuksen yhteydessä tuotetietojen sisältöön ja tuotteiden helppoon löydettävyyteen kiinnitettiin erityisesti huomiota. Verkkokauppa tarjoaa asiakkaillemme pääsyn koko heidän omaan tilaushistoriaansa kanavasta riippumatta sekä mahdollistaa useiden eri tilausmallien käytön. Etran monikanavaisiin palettiin kuuluvat verkkokaupan ja omien kivijalkamyymälöiden Etran megacenttereiden lisäksi myös normaali toimitusmyynnin asiakaspalvelu sekä kasvavat modernit palveluvarastoratkaisut. Kaikessa tavoitteena on, ettei asiakkaidemme tarvitse miettiä, mitä ostaa ja mistä, vaan he voivat keskittää kaikki teollisuustarvikkeiden ostonsa meille Etraan. Digitalisaatiolla on meille paljon annettavaa. Ja mahdollisuuksien hyödyntämiseksi haluamme tehdä tiiveistä yhteistyötä parhaiden kumppaneiden kanssa. Digi on meille strateginen IT-kumppani, jonka kanssa rakennamme digitalisaatiopolkuamme pitkäjänteisesti.